No niin, kolmatta. Tällä kertaa pyöräyttää ensimmäisen kerran ja sieltä tulee Nancy. Sitten toisen kerran ja sieltä tulee Ash. Joo. Nancylla aloitetaan. Viime kerralla me unohdin laittaa Jake ja Claudette tossa. Me unohdin laittaa ne kokonaismäärät sinne ylös, mutta tässä me muistan laittaa, me koitan muistaa laittaa kaikissa noissa muissakin. Eli Nancylle aloitetaan ja tämä näköjään kestää aika kauan. Latausruutu, mutta ei se haittaa, ei se haittaa. Tää muuta joo, tän me ei muistanut tän matsin. Tää oli tää, missä joku laittoi ton Murky Regentin. Ja tää taisi olla Letterface, jos muin oikein muistan. Joo, on se. Onhan se Letterface. Sitä me pelasin just tänään aamu. Tano, me jatkoin tosta. Mihin me jäi eilen? Me jäi eilen Adamille, me pelasin viimeisen nyt. Adamista eteenpäin. Eli onko se Chains lähtien? Vai? Kuka tulee Adamin jälkeen? Jeffy. Jeffystä lähtien. Pelasit me mut Jeffy. Vittu, me en muista. Kyllä me on varmaan pelannut 20. Mietin, jos me en oo pelannut, niin sit me en pelaa. Kyllä me en muistaakseni, me oon kaikille pelannut. Joo, toi on oltu basementti ja sillä oli Kindred ja yksi oli vittu niinku basementti, kun se joutu koukku ja toi yksi oli vittu basementissa ja sit me katsoin, ei vittu, se jää varmaan kiinni. Tulee ylös, lähtee takas alas. Tuo lähti nostamaan. Ja sit se juoksee sieltä ylös. Noin. Me oli sellainen, että vittu, ostaa basement puppa, niin no ei se onneksi ollut, koska se olisi muuten sen ensimmäisen jo vienyt ton varina olisi vienyt tänne. Basement, jos se olisi ollut basement puppa. Näin kävele sinne. Mikäs mulla oli se tehtävä tässä? Ai niin, mulla oli vissi se... Oliks se... Ei se ollut muuten se polku, mutta Great High. Tässä oli... Mikäköhän vittu tää mun tehtävä oli tässä? Ai niin, mulla oli se, että mun pitää nostaa joku, kuka on nostanut miltä aikaisemmin. Tos vittu, mietin, että mistä vittu se on? Sit yhäkkiä se saatan tulee sen takaa. Ja mä en ymmärrä, mikä vittu pupas on? Tää. Noin. Yhtäkkiä se, sille ei kuulu, että se lähtee vetämään sitä sahaa. Ja... onks toi joku Atomi vai mikä vittu tuo on tollunen, et saatana... Niinku... Yhtäkkiä se lähtee vittu vetää sen sahalla, kun en kattonu yhtä taaksepäin, niin vittu, se vähän yllätti tos. Lähti takas tonne päin. Ne oli vaan sellaa, että se kukaan tulee nostaa muut, niin se on... Se on mun maalitaulu sen menosta, kun mun puuttuu vissiin yks nosto. Ne en muista, oliks tää niitä viimeisiä pelejä, missä mun puuttuu yks nosto, vai tuliks tän jälkeen vielä jotain. Jotain pelejä, missä puuttuu, niin sit me katsot, ei vittu, sen vitu Megi tulee nostaa, kun se on ollut Heiker koukussa, saatana. Ei hiilannu muuta, niin me aloin ite hiilaa itten täs. Sitten näytti lähteä, kun me en tiedä, tuleeko se buffa takas sinne vittu. Takas sinne koululle vittu. Muuta ois mennyt medkit ihan hukkaan. Sitten näytti mennä tänne Cowshedille. Cowshedille mennä. Hiilaan jostain tänne pallettien luokse, että
jos sattuu käymään niin, että se... Ai niin, vittu, en mie hiilannutkaan itteen, niin kun mie katsoit, vittu, se mekin jäi kiinni, mua pakko nostaa se. Saatana. Jos mie nyt nostaa sitä, niin mulla ei enää mahdollisuus nostaa sitä. Joo, mä tiedän, joissakin peleissä saattaa tehtävät vähän kussat tän mun pelin, mutta... Mie vaan ajattelin, vittu, mua on pakko saada se, saatana. Se on yhdestä kiinni. Niin pakko saa. Me tiesin, että se lähtee tonne Cowshedille potkittu. Geneen, niin sit nähti vittu me nostaa. Juoksimmekin vittuun sieltä. Ei se mekin sit juossu mihinkäs sieltä. Sehän varmaan hiilailee itseä tonne. Ja sit se jää taas kiinni. No, mekin kuoli. Me ollaan kuitenkin 3 geneä saatu käyntiin tossa. Et ei tää niin huono, että me kuitenkaan sellaista. Se kävi taas siellä Cowshedillä pokkimassa ja sit se pistää ovia paskaksi siellä. Näkee koko ajan se aurumissa sen. 10 sekunnin ja näkee aura. Ai vittu. Sitten me lähdin sinne Cowshedille, kun se potki, niin äkkiä pitää mennä korjaa sitä ennen kuin se tippuu alemmas, saatana. Aattelin, että tän jossain korjattu, niin tuossa vieressä se on yksi kene ja sitten meillä on 2 muuta jossain muualla, niin tässähän saattaa oikeasti selvitä, jos saa tän korjattu. Kun tuo kuitenkin, jos se jää kiinni, niin tuo obsessio, niin se on ensimmäistä kertaa koulutus. Siellä se on taas. Noin, yksi ei enää. Katoin, tossa palletti, okei. Tossa on yksi palletti, joo. Ja sitten tossa vasemmalla yksi palletti. Niin. Aika vitu hyvin, että täällä on saatana. Kolme pallettia vierkkää tossa, kohan sen tossa on hyvä jos karkuu. Karkuu sit jos... Jos se lähtis jahtaamaan, niin se yks ehtis korjata geneen siin vaiheeseen. Sit me katsotaan, että ei vittu tuossa tunnossa, ei lähtenyt sen perään, se lähti ihan johonkin muualle. Sit lähti nyt vetää nostaa. Ei, tulee takas. Ei nähnyt minut kuitenkaan. Sitten mulla tuli paniikki tossa, kun siitä on ensimmäinen skillcheckin, niin mulla tuli paniikki. Mä tulin vittu nyt käveen ostaa. Kaikki tai mitään. Kaikki tai mitään vittu nyt nostetaan. Siinä se jäi sit taas kiinni. Sitten me ollaan kahdesta ja pitäis yksikin ei korjata vittu. Se kun joutuu koukkuun, niin se tulee ihan varmasti mun luokse, koska BBQ. Noin. Ei tullu mun perää, lähti ton perää. Tuotti vittu hitti ja se oli loukkaantunut. Sitten mä ajattelin, että älä tuu tänne päin. Se kaatoi sen yhden palletin sieltä. Lähtee juoksemaan. Kaatuu. Mulla tulee just vittu skill checki, kun me päästään irti. Niin se tietää, missä me on, niin lähtee minun perään. Me ajattelin, että täällä on nää pallet, me ei pelaa niin paljon aikaa kuin pystyy. Näkii minut.
Mä ajattelin tässä, mitä vittu kadottiks se mut? Sitten ne tiedä, joo ei se kadottanut. Toivoin, että tolla yhdellä se on breakable, koska se pääsi sit ylös. Nyt oli pakko kaataa. Täällä on vielä tää toinen palletti. Mieluummin tältä puolelta, koska tässä on tää traktori, niin tässä on helpompi juossa. Ei mitään mahdollisuuksia saada sahalla kiinni, koska me pystyn juoksemaan tätä pitki. Ei mitään mahdollisuuksia. Sitten me tiesin, että se taas käyttää sahaa, mutta vittu vetää ton reverse tällä stunnin. Eli juoksee vähän palletin eteen ja sitten vähän taaksepäin ja kaataa. Sitten me lähdin tänne juokseen, sitten oli, ei vittu, täälläkin on palletti, saatana jumalauta. Okei. Kävi liian ahneeksi, olis pitänyt heti kaata. Olis pitänyt heti kaata. Liian ahneeksi käyn, ahneella paskanen loppu. Sitten tuo tuli suoraan tossa vastaan, ja meille peilit, niin se nostaa senkin vittu. Ei, ei. Se peli meni siihen. Se joutuu koukkuun, se on kyllä ensimmäinen kerta, mutta... Se lähtee tonne sahailee kokkiin geneen. Tuo sit vittu ajatteli, että joo, me vedään koupit tästä koukusta ja tuu nostaa siut. Okei. Nostaa minut, tuo tulee saha kanssa, noin. Sillä oli borrowed time, mä ajattelin ottaa vaikka protection hitin, saatana. Kaatuu itse, saatana. Se ei saa borrowed time, mistä ne olivat vittu, silloin se BBQ, silloin se BBQ. Mun on pakko mennä kaappiin, ettei se näe mut BBQ. Mutta, minulla on tää vitun deep woundi. Äkkiä lasketaan 4, tullaan vittu. Lähetään juoksen vittu, ei. Sieltä kuuluu sitten, se tulee mun perään. Ei voinut mitään, kun mulla on tää vitu deep wound, niin... Mä en voinut olla siellä kaapissa kauempaa, koska mä olis kaatunut. Sitten se tulee vittu sahaa kanssa sieltä. Ja... Pakko kaataa tuo. Tuurin sais tunnattu. Tuo on ihan pitti. Tuleeks siitä stunnaus vai... Pistääks sahalle sen paskaksen palletia. Tossa ei ollut yhtään mitään. Ja sit mennään vajalle ja katsotaan, että täällä on pallet. No, tässä on vähän pelattu aikaa. Feikkasin ikkunan. Valtaa siitä, ei oo ainakaan bambuusli. Menetin liikaa aikaa tossa, kun pyörähän tolleen. Noin, sit se saa vittu lyötyä. Mä ajattelin, että jos me saa vähän pelattua aikaa tossa, mä olisin kaatanut palletin. Sen jälkeen mä olisin lähtenyt juokse hevon vittuun ja toivon vielä yhä hätsä. Koska tuolla olisi sitten kuollut ja hätsä olisi auen, niin... Ei, ei. Ei mennyt hyvin, mutta... Mutta. Käydään nää pisteet läpi kuitenkin. Tässä samalla. Mä vissiin katoin tänne murhaa terikittäisyyttä. Joo, näin se pisteet. 11 embleimeistä plus 17831. Eli 28831 pistettä. Ne tulee tuohon näyttöön varmaan ihan kohta. Joo, siinä tuli se tehtävä tehty. Noin. Nyt tulee ne pisteet siihen, noin. Ja siinä oli pelkkä BP, kun se oli rank 1. Niin. Oi. Joo, sit vaihdetaan Ashin seuraavaksi. No niin. Ashilla päästiin Onin mappiin. Tässä me en oo kyllä yhtään tyytyväinen, miten me pelasin. Mulla on pakko nostaa hattua tuolla jailissa, saatan. Vittu, kun tuli vielä vittu Trickster ja mä en tiedä näkikö mun jäljet vai mitä vittua tosta pahaa, mutta se lähti tuolla tapukäkkää tuli suoraan mut vastaan vittu. Me en oo yhtään tyytyväinen tähän mun peliin vittu.
juoksen vajaalle väärältä puolelta, joudu kaataa tämän niin palletin, tai joudu, ei muu tarvinnut kaataa sitä. Sitten tämän takia alertti on vitu hyvä, minä näin, että se lähti double backa tossa. Siinäkin se ei tullut sinne sisälle, vaan meni tonne, ja sitten tossakin se double backa vielä. Me huomasin, että tää vittu double backa oli ihan helvetistä. Jake vittu alkaa saatana breakdown ja sit se Sabo vittu tuo huita se ohi, mut vittu kun tässä toinen koukku ihan vitun lähellä. Niin... Mä olin sellaan, että ei vittu saatu. Ja siis Jake pelas hyvin se Sabo se koukku, tuolla ei paniikis ohi, mut vittu. Harmi kun oli koukku näin lähellä. Se ois muuten pelastanut mut. Sit se vittu jäi vielä tohon oottele saatana, tai jäi tolleen niinku tohon, että vittu muu pitää saatana kattoo, ettei tätä nosta heti, ja sit se lähti tonne keskelle ylös. Parikin ei käynyt sitä toisesta, sit me ollaan, vittu mä ei pakko saa täältä taas korjattua, Jake tulee nostamaan, Lori tulee perässä. Mä annan niitä hiilata, emme jaksa mitkittiä vielä käyttää. Sitten pakko nostaa hattua tälle Tristerille, ettei tää lähtenyt kuitenkaan tunnelaamaan. Se olisi voinut tulla lyömään maihin tossa, mutta... Saatteli heitellä noita... Noita meihin. Ottaa Lowry kiinni niille. Ei lähtenyt sentään tunnelaamaan, että sellään pakko nostaa hattua. Ja senkin me ymmärrän, miksi siinä koukulla oli vähän aikaa, koska Jake oli siinä lähellä ja sitten siellä oli se, gene, mitä Jake oli korjaamassa, niin sen oli vähän pakkaa jo sitä geneä potkia siellä. Ja sitten katsoa, että onko se Jake siinä lähellä, niin kyllä me ymmärrän senkin. Että ei niinku, hyvä murha tää oli, mutta sitten taas kun pelaat Tricksterille, niin vittu, no se on niin vitun paska murha. On aina ihan vitu kuseessa. Mulla on vieläkin voittoprosentti Tricksteri vastaan joku 80-90. Taitaa olla lähemmäs 80. Mutta joku parikymmentä peliä ja 18 voittoa, niin... Ei kun 16 voittoa, tai 16 selviytymistä. Niin sellainen joku... Trickster on aika vitun paska. 3 geneä korjattu, kaikki on vissiin tullut yhden. Ei kun, niin Jake korjastui yhden täältä, niin sitten me ollaan sellaan, että ai vittu, vitu hyvä, koska tuolla toisessa päässä saattaa olla yksi gene. Täällä päässä on vielä yksi gene, ja, tai kaksi geneä, ja sitten keskellä on yksi. Niin, nyt jos tän saisi korjattua, niin me ei ainakaan 3 genaa tai itten. Vaikka tässä, no, niin se 3 genaa on nytkin, tää on kuitenkin aika iso moppi sellainen. Ja sit jos keskelle jää yksin, niin siellä menettää vitusta aikaa. Claudette jäi sinne kiinni. Jake tulee auttamaan, sit mä olin sellainen vittu. Kun mulla tässä, tää oli just ennen sitä näin, niin siinä mä olin sellainen vittu. Jake, se on mulla pitää nostaa, koska siellä nostat minut, niin mulla oli se sama kuin Anhukkaa tehtävä. Me lähdin tuossa taaksepäin, joka toi, ai vittu täällä poteen, niin kun me en tiedä, tuleeko se murhaa tänne vai... mitä se niinku tekee, niin sit me katsotaan, ai vittu, sille keskelle genee. Me otan toteen mittaista vittuu. Ja sit me lähden auttaa tota... Claudetteen, mikä joutui koukkuun. Lähi... No, vähän aikaa käveli ja lähi juoksee sinne Claudet luokse, niin nyt me otan sit se huup pelastuksen siitä ja vähän pisteitä. Olin menossa sinne, sit mä olin, ei vittu, se nostettiin saatana. No. Ei muuta kuin tähän. Trickster on tuolla takaa, sit me ollaan sellainen, vittu, tuolla gene ylhäällä, pitäisikö me sitä korjaamaan. Sit mä katsoin, ei vittu, Jake tulee tänne saatana. Noin. Kumman polta me menen, vittu, se tulee suoraan vastaan, se tuu murhaa, vittu.
Vittu, kun se vitu tsekki tuli just sinne saatana. Onneksi nää oli tässä lähellä nää tuli striilan, mutta tässä... Sitten me katsoin tsekkiä kiinni. Vittu, Tommi haluu nostaa saatana. Kyllä voitte mennä korjaa geneen, me haluu nostaa ton vittu tsekki saatana. Mut siis, me on aika monta kertaa sanonut, mut se borrow time, niin... Mä otan sen oikeestaan silloin, jos mun on pakko saada seifan huukkeen. Mutta jos ei ole pakko saada, tai sellainen, niin jos ei mikään ihan niin pakko sellainen, että kolme seifan huukki pitää olla pelissä, niin en mä silloin käytä borottaa, niin koska me vedän yleensä just sellaisia varmoja seifan huukkeja, ettei murhaa lähellä. Sitten me ollaan hiilaamaan. Jos murhaa tulee tänne, niin me otan hittiä. Me en oikein tykkää sellaista niinku pelastustyylisistä mennään saatana. Heti kun laittaa koukkuun, niin mennään siihen vittu. Oottelee ja saatana. Nostetaan heti. Tässä me ajattelin, vittu. Loriot oli jossain juokse. Ei vittu, Claudet on täällä, kun regeneis Lori täällä juokse. Mä ajattelin mennä auttaa sitä ottaa hittiä, kun... Se oli äsken loukkaantunut, sai vissiin syringe käytetty ja hiilattu itsensä, niin sitten... Vitu Trickster tulee vastaan sieltä. Taas vittu löytyy vitu hyvä kivi, mistä pystyy juossa. Pystyy juossa saatan. Ympäri tätä kiveä, sit sepä tästä otti applepackit ja... Sen takia pääsee lyömään yhden kerran. Noin. Tiesi, että se Claudetta saa se kohta valmiiksi ja geneen, niin vittu... Ei muuta kuin... Vedetään tossa saatana... Pelataan vähän aikaa, että Loriikin selvii saatana. Kuitenkin mulla on adrenaliini, niin me voi ihan hyvin mennä ottaa sen heiti. Ja vielä pääsi kuntoon. Ei mitään hätää siinä. Sitten lähti Claudetta perään, me ollut tossa kipeätäkaan vähän aikaa. Ja... Noin. Nyt ties, että ei oo noudii. Vähän aikaa odotellaan tässä. Nyt se lähti pois, noin. Päässä aukeaa, että toinen portti tästä. Itse, kun ne muut on varmaan kaikki toisille portille. Noin, kaikki lähti pois. Saadaan vielä nämä ylimääräiset release-pisteet. Ja päässä pois täältä ja käydään ne S-pisteet. Eli S-silläkin 11 embleemi niin kuin N-sillä, mutta S-pisteet oli 18465. Eli S-in kokonaispistemäärä oli 29465. Noin 500 pisteellä S voitti. Näin sillä.